Evelina Huhtala ja tällä hetkellä etin töitä. Mä oon tammikuussa valmistunut nuorisoa vapaa-ajan ohjaajaksi. Olin Rovaniemellä käymässä ja kävin popparilla ja siellä oli ohjaamon työntekijä, joka kertoi mulle tästä Nuoret töihin -palvelusta. Nuoret töihin -palvelu on auttanut sille eri kontakteja saamaan työelämää ja sitten on auttanut tekemään työhakemusta ja CV:tä ja muuta ja sitten käyty yhdessä niitä läpi ja katsottu, että onko ne sen mallisia tai siinä kunnossa, että ne voi lähettää sitten työnantajille. Suosittelisin nuorille, varsinkin nuorille, jotka on vasta valmistuneita eikä ole välttämättä saanut töitä tai löytänyt töitä, ja ylipäätään nuorille, jos on niin, että ei saa itse vaikka aikaiseksi kirjoitettua sitä työhakemusta tai sitten tehtyä sitä CV:tä valmiiksi. Nuoret töihin -palvelu on auttanut mua kohti työelämää ja saada niitä valmiuksia lähteä sinne töihin.